Ja näin se lähti molemmat ensin savukoneen käyntiin ja sen jälkeen haetaan tehoja ja päästään sitten liikkeelle. Kerrätkö mulle, kun tietysti, missä tuo valkoinen savu, että mitenkö se liikkeet noin? Mitä siinä? Pannaan vettä, mennään päälle. Okei, siitä sitten liikkeelle. Tällä hetkellä johto tulla siis Heronin ruomamäki 86-99. Noin, ensimmäisen kerroksen myötä on valmiina. Oh.